Me ollaan täällä Tuomiokirkon sakastissa ja täällä aina papit valmistautuu Jumalan palvelusta varten ja odottaa, että kansa saapuu kirkkoon. Mutta siellä on aina 3 vakioherraa tuolla kirkkosalissa kuuntelemassa. Siellä on seinillä seisoo patsaat, Luther, Melanchthon ja Agricola, eli 1500-luvun suuria miehiä. Ne uudisti kokonaan sen, miten Jumalasta puhutaan. Luther, kun käänsi niitä tekstejä latinasta saksaksi, niin se kirjoitti yhdessä semmoisessa poleemisessa lentolehtisessään näin. Sillä ei saa kysyä latinan kielen kirjaimilta, miten saksaa pitää puhua, kuten nämä aasit tekevät. Vaan täytyy kysyä perheen äidiltä, kadulla leikkiviltä lapsilta, torilla liikkuvalta, tavalliselta mieheltä ja kuunnella tarkkaan, miten he puhuvat. Ja kääntää sen mukaan, niin silloin he ymmärtävät ja huomaavat, että heidän kanssaan puhutaan saksaa. Tuolla salin 4. nurkassa on saarnatuoli. Ja sieltä olisi tarkoitus puhua ihan tämän ajan ihmisen kieltä. Mutta musta tuntuu, että usein se vaikuttaa kuulijoiden korvassa enemmän saksalta kuin suomen kieleltä. Luther oli tosi radikaali mies. Se teki sellaisia asioita, joita se näki sydämestään oikeaksi, mitä pitää tehdä. Ja on hauskaa, että me tämän ajan ihmiset vieläkin siterataan Lutheria, eikä tajuta, missä kohtaa Luther itse eli. Eli nyt kun oli tästä parisuhteen rekisteröinnistä tai sitten rekisteröidyn parisuhteen siunaamisesta oli puhetta. Ja paljon käytettiin kommentteja siitä, että millainen oli Lutherin avioliittokäsitys siitä, kuinka avioliitto on pyhä ja tärkeä. Ja minua oikein hymyilytti, kun mä mietin, että se on niin kaukana siitä, mihin tilanteeseen Luther ne puheensa teki. Nimittäin silloin elettiin ajassa, jolloin munkit ja nunnat ei mennyt naimisiin ja ne eli luostareissa. Ja Luther oli munkki. Ja munkki nai nunnan. Ja siihen aikaan se oli jotain täysin tavatonta. Ilman muuta ja totta kai Lutherin piti tehdä kunnon perustelut avioliitolle ja miksi mennään naimisiin ja miksi ollaan naimisissa. Ja Lutherilla oli hyvät syyt siihen, mutta silti se teki jotain tosi radikaalia siihen aikaan. Meidän pitäisi löytää tästä ajasta semmoinen uusi Raamatun tulkinta, niin kuin Luther löysi uuden tavan puhua Jumalasta. Me ei eletä sillä kohtaa maailman tapissa, missä Raamattu olisi tulkittu jo kokonaan puhtaasti loppuun. Vaan meidän tehtävä on etsiä Raamatusta tämän ajan ihmisten kysymyksiin ne vastaukset. Lutherin aikana ihmisten kysymykset oli sitä, että saako ihminen syntinsä anteeksi, jotta pääsisi taivaaseen. Ja Luther puhuu siitä todella paljon, miten ihmiset saa synnit anteeksi Jumalan armosta ja yksin Jumalan ja Jeesuksen Kristuksen tähden. Meidän ajan kysymys ei ole enää syntikysymys. Tänä aikana meidän kysymykset on sellaisia, että onko Jumala olemassa? Mitä väliä silloin uskonko mä? Mitä merkitystä on Jumalalla ja uskolla? Ja sen papin, joka siellä saarnatuolissa saarnaa, mullakin on siellä seuraava vuoro 25. huhtikuuta, niin sen papin pitäisi puhua sille kansalle niin kuin Luther. Saada se innostumaan Jumalasta, saada se näkemään tämän ajan kansan sen, että Jumala on olemassa ja sillä on merkitystä, uskoako siihen Jumalaan vai ei. Ja mä melkein uskon, että Lutherkin jo toivoisi, että tähän aikaan syntyisi uusi Luther, joka katsoisi tämän ajan kysymyksiä, puhuisi vahvasti ja voimakkaasti niiden näkemyksiensä puolesta ja sen Jumalan puolesta, joka elää ja vaikutti silloin, mutta elää ja vaikuttaa yhtä voimallisesti tänäkin päivänä.